Hello. Täällä on taas yllättäen vaihteeksi näiden puuasioiden äärellä. Nyt ei tarkoita, että tuossa on tuo puu ja pannaan se pitkälle ja ruvetaan tekemään halkoja, vaan koetaan näitä pitkällä olevia ensiksi tehdä polttopuiksi. Katsotaan, miten tässä onnistuttaa. Suosta kokkeilla. No niin, tässä on nyt tämmönen raitapuu. Tuo on pikkusen ottanut kostetta, mutta eiköhän se suorittaa pallaa enää yhdenkään taktiikkaan. Eli polkasta järpohjaan. Noin. Ja tuosta tsykästään menemään. Oi. Sinne se halkisi. Ainakin osittain. Pitää ottaa uusi kierros. Kyllä se vaan jo puoliksi meni. Katsotaan, menneekö se enää enempi palasiksi tämä keksintö. Ampuu chilimille tuoville. Ai. Sehän meni näpiästi. Sehän meni. Valmis puu. Noin. No niin, ei muuta kuin tuota vähän pienemmäksi. Tää tuosta. Tässähän tulee näppärät. Toimii. No niin, siellä tuolla kaukana joku sahaa puita, niin minäkin sahaan tietenkin puita, mutta tälleen pienemmässä määrin näin. Tuosta. Naulassia näitä tämmösiä, näitä paneelia tai mitä nämä onkaan, niin me taastaan tuosta vähän. Ai, meni ketjupoikittain. Siitä se vaan luika poikki. Se on hyvä tälleen hankeavasti voi sahata näpiästi. Oi. Nyt meni taas. Kun ei ole kukaan pitää näitä puita ja saatana, niin sitten tämmöinen. Sitten se on tämmöstä. Toivotaan, ettei ole nauloja. Noin. Semmoisille ne. Sitten tässä tämmösiä vähän paksoja puita. Näissä ei ole nauloja. Nää on ihan pölkyn kylästä. Meni näpiästi. Tuo menne. Vetää näippä. Niin saa tuosta otetta tuosta. Sekin meni tuossa. Pikkusen joutuu halkomaan. Tämmöstä. No niin. Semmosta nyt on taas pilkettää.